Moi! Me lähdettiin Karlan kanssa kattoo Tuusulaa. Kunnan video. Ei kunnan video. Miksi ei Tuusulan kunnassa olisi lähtenyt? Kuka Tuusulaa? Miksi me ei tehdä videokunnasta? Mitä? Kato kun tää video on niin värinöistä. Ei me olla parinois. Ollaan nyt vähän, kun me lähdetään keskustaa tälleen vaan. Vetää kameraa. On niin potta. Vitsi, mä oon YouTubettaja. Joo. Lähtenyt tavallisen reissumiehen kanssa tänne. Mikä se on YouTube-kanava? What you doing? Mikä sun YouTube-kanavan nimi on? No mun pitäis olla kompa. Mut kun mä... Niin. Kompa kasvas. No sulla on toki puvattaa. Mitä tuppakoi? Mitä vittu tuppakoi? Ei, mitä kun ne vanhat kiinalaiset? Vanha kunnon kiinalainen. Hei, katoppa niitä Andreen videoita, ei mennään hirveän karjaan. Niissä ei edes osata kuvata kunnolla, mutta kato se video. Ja Hei, mennään eläinkauppaan. me käydään... Ei, se oli niin, joo. Me käydään hylätyssä paikassa. No ei vitsi. Me vaan kierrellään ympäri tätä paikkaa. Ritsi Katsotaan, me käydään tuolla... kohta tulee terroristi. Siinä, kuka se oli Anneli, kun sanoi jotakin, että ehkä tulee Suomeen tai Jeesus. Ei voi tullakin. Voi tulla, mutta onneksi ei tuu. Ussa toi ikkuna. Kuule, kuvataan sut kameralla. Miksi tie reuna? Häh? Tässä ei muuta kannattais kuvata. Hei, mennään Mä voisin vetää pausittaa. Mä vedän pausittaa ja Mennään tärrällä. rauhassa. Voitko sä ostaa